Tämänpäiväisessä jumpassa käytämme pyyhettä apuvälineenä. Tavallinen kylpypyyhe tai pikkusen isompi käsipyyhe käy oikein hyvin. Tärkeintä on, että saat vain pyyhkeen molemmista päistä kunnolla kiinni. Tervetuloa pyyhejumpan pariin! Tuo jalat lantion leveydelle ja pyyhe niskan taakse. Ota pyyhkeen päistä kiinni. Nosta vuorotellen polvia ylös, kiertäen aina vastakkaista pyyhkeen reunaa polvea kohti. Pidä hartiat alhaalla ja tempo reippaana. Tee toistoja yhteensä 10 molemmille puolille. Jää seisoma-asentoon jalat lantion leveydelle. Nosta pyyhe käsien välissä ylös kohti kattoa. Lähde rutistamaan kyljestä kiertäen eteen, toisen kyljen kautta takaisin ylös. Kuvittele, että piirtäisit isoa ympyrää. Aloita liike aina vuorotellen molemmille puolille. Tee yhteensä 10 toistoa. Seuraavana astu askelkyykky ensin oikealla jalalla eteen ja sen jälkeen samalla jalalla taakse, eli tee läpimenokyykky. Nosta aluksi pyyhe käsien välissä ylös ja kun astut jalan eteen, tuo pyyhe niskan taakse. Jatka samalla jalalla matkaa astuen taakse, jolloin kierrä pyyhe käsien välissä etumaisen jalan puoleen. Palauta aloitusasentoon. Tee 6-10 toistoa ensin oikealla jalalla ja toista sen jälkeen sama astuen vasemmalla. Viimeisenä liikkeenä teemme burpeen, joko hypäten tai askeltaen. Tuo pyyhe maahan, hyppää tai askella jalat taakse, hyppy tai askelus keskelle, nappaa pyyhe ja tee räjähtävä ponnistus ylös tai vaihtoehtoisesti ojenna itsesi ylös ja tuo kädet kohti kattoa. Pyyhejumpan kierroksia voit halutessasi tehdä 2-4 kierrokseen. Tsemppiä treeneihin!